Hullu tiedemies alias itse saatana. No joo. No se mä oon. Aha, aha. Joo. No Frankenstein. Joo. Joo, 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 joo. Hullu tiedemies, Frankenstein, Einstein. Skitso, piru ja saatana rinnakkain. Viinaa, vihaa ja vitutusta. 65 kilo lihaa ja litra kusta. Sairas mielikuvitus ja skitsot mielipiteet. Jos ei hirveä vapana, niin hotea vaan siten. Koska tää jätkä, tää ei vittu pelkää elää, vaikka lyödään puukolla selkää. Hullu tiedemies, se mä oon, se mä oon. Mä oon se, ketä pilkos tonne vitulla too. Mä räppään tyylin, mitä muut ei ees taju. On se räppi, mikä on radio ihan liian raju. Pahina sairaan MC on HTUG, ketä pistää saarat läpät etenee. Vittu skeneä teidän mielipiteet. Mua ei kiinnosta vittuukaan, voitte vetää vittu käteen. No se mä oon. No se mä oon, se mä oon. No se mä oon. No se mä oon, se mä oon. No se mä oon. No se mä oon, se mä oon. No se mä oon. Alusta alkaen mulla on ollut ihan oma tyyli. Aina mikä niistä on puuttunut, mikä on vinyyli. Miks pitää varoa temeliä kaupalliseks? Jos tissaat, niin saat mut vitun rauhalliseks. Mun läppä on ollut alusta asti vitun nouto. Zombit, mielipiteet ja RMK. Joo, meitsi edustaa Akanin kolo. Mut mitä vittu kukaan voi siihen sanoo? Mä oon syntynyt tänne ja mä oon jäänyt tänne. Jos haluat patnaa rahaa persees vihmäille. Mua kiehtoo kauhu, haha, ja nauru. Mut mikään ei niin paljon kuin vittu laulu. Mun CD on aina CDR. Vittu kaupallisuus. Te ette ymmärrä, mä hullu tiedemies ja mun läppä on karu. Se on ihan sama, onks mä totta vai taru? Kuka sä oot? Mä luulin, että sä tiesit. Mä oon se ketä peli, mikä lyö se parhaat kiesit. Kuka sä oot? Mä luulin, että sä tiesit. Mä oon se ketä, kentä vittuuka, mitä sä mietit?